Tervetuloa Tyyni-valmennuksen videolle Mitä on erityisherkkyys? Mä oon Heli, Tyyni-valmennuksen valmentaja ja mä oon erityisherkkien ratkaisukeskeinen valmentaja ja mindfulness-ohjaaja. Ja tosiaan Tyyni-valmennus keskittyy erityisherkkien valmentamiseen, erityisherkkien voimaannuttamiseen, siihen, että erityisherkät löytäisi sen oman sisäisen voimansa ja sais muutettua herkkyyden voimavaraksi. Ja jos sä tykkäät tästä videosta, niin käy klikkaamassa sieltä peukkunappulaa ja ota tili seurantaan, niin mä tiedän jatkossakin tehdä samanlaisia videoita. Mutta nyt itse aiheeseen. Eli mitä on erityisherkkyys? Ja erityisherkkyys on siis normaali persoonallisuuden piirre. Se ei ole sairaus eikä häiriö. Sitä ei voi diagnosoida, eikä sitä voi ihmisestä poistaa. Eli se on meissä olemassa. Nykykäsityksen mukaan se saattaa myös syntyä vuorovaikutuksessa siellä ihan varhaisissa lapsuuden kehitysvaiheissa. Ja arvioidaan, että noin 20% ihmisistä on tällaisia erityisherkkiä. Ja samankaltaista herkkyyttä on todettu myös noin 100 eläinlajilla, joten kyse ei ole vaan tämmöisestä ihmisten persoonallisesta ominaisuudesta, vaan tämä on ihan yleisesti niin ihmisissä kuin eläimissä oleva piirre. Erityisherkkyyden on tehnyt tunnetuksi valtaväestölle 90-luvulla psykologi Elaine Aron, joka on myös kehittänyt tämmöisen testin, jolla voi itse testata tätä erityisherkkyyttä, eli sitä, että löytyykö itsestä kuinka paljon näitä erityisherkkyyden piirteitä. Mutta toisaalta sitten taas tärkeintä on ehkä se oma kokemus asiasta, eli miten ihminen itse kokee sen oman tilanteensa. Ja Aron on tehnyt tämmöisen luokittelun. Hän luokittelee erityisherkkyyden piirteet 4 pääryhmään. Ja ensimmäinen ryhmä on syvällinen tiedon prosessointi. Eli erityisherkkä ihminen käsittelee ja havainnoi tietoa syvästi. Tarkoittaa siis sitä, että erityisherkkä miettii eri vaihtoehtoja, vertaa siihen aiempaan tietoon, mitä hänellä on aiheesta, tai aiempiin kokemuksiin, ja tekee näistä sitten yhdistelmän siellä kokonaisuuden siellä omassa mielessä ja omassa kokemusmaailmassa. Toinen ryhmä on kuormittumisalttius. Eli erityisherkkä stressaantuu liiallisesta tai suuresta tämmöisestä aistimus- ja tietomäärästä. Eli jos erityisherkkä on pitkään tämmöisessä intensiivisessä tai pitkäkestoisessa kuormituksessa, eli tilanteissa, jotka kuormittaa sitä erityisherkkää hermostoa, niin se voi viedä ihan täysin voimat. Ja tällaisia kuormittavia tekijöitä on esimerkiksi häly tai semmoinen kova meteli tai erilaiset äänet, joita tulee paljon samalla kertaa, erilaiset valot, useat sosiaaliset kontaktit päivän aikana tai samaan aikaan. Nämä on muutamia, mitkä voi kuormittaa erityisherkkää. Ja tämän jälkeen tarvitsee sitten riittävästi sitä palautumisaikaa, pitää osata ehkä rajata sitä kuormittumisen määrää
tai niitä tekijöitä. Eli saattaa olla, että joutuu vaikka poistumaan jostain tilanteesta tai tilasta sen takia, että kokee, ettei enää pysty vastaanottamaan enempää. Tai jos on esimerkiksi kyse vaikka valoista, niin on ihan tosi loistavaa, jos pystyy säädellä niitä valoja. Että voi säädellä himmeämmäksi sen mukaan, miten kokee ne valot. Kolmas ryhmä on tällainen vahva eläytymiskyky. Eli erityisherkän tunteet ja tuntemukset kehossa voi olla tosi voimakkaita. Erityisherkän on tosi helppo asettua toisen asemaan niin hyvässä kuin pahassa. Eli erityisherkkä myös todella herkästi imee toisten tunnetilat itseensä, jolloin se erityisherkän oma tunne muuttuukin jonkun muun tunteeksi, jos ei osaa rajata ja jos ei osaa suojella sitä omaa energiaa. Mutta erityisherkkä on myös tosi empaattinen just tämän kyvyn takia, mikä on sitten taas tosi hieno juttu. Ja tästä vahvasta eläytymiskyvystä seurauksena on myös se, että erityisherkkä liikuttuu ja vaikuttuu asioista tosi voimakkaasti. Eli esimerkiksi sellaiset tilanteet, mikä ei erityisherkällä ei aiheuta liikutusta, niin saattaa sitten taas erityisherkän saada liikuttumaan tosi vahvasti. Esimerkiksi musiikki, taide, ihan vaikka jotkut elokuvat, mitä joku toinen sanoo, tai ihan mikä vaan tämmöinen tilanne voi liikuttaa erityisherkkää tosi syvästi. Ja vielä 4. ryhmä on tarkka havainnointikyky. Eli erityisherkkä tarkkailee ja havainnoi ympäristöään sekä niitä sisäisiä kokemuksiaan ja tekee niistä tarkkoja havaintoja ja tarkkoja yhdistelmiä. Herkän aistit ei ole kuitenkaan paremmat kuin ei-herkillä, vaan kyseessä on nimenomaan just tämä hermoston herkkä reagointi. Eli hermosto reagoi helpommin sekä ulkoisiin että sisäisiin ärsykkeisiin tai asioihin, joita tulee, joita se hermosto kokee päivän aikana. Ja tämän herkän reagoinnin takia sitten erityisherkkä kokee ne asiat voimakkaammin ja myös kuormittuu enemmän ja helpommin. Tämä oli tällainen lyhyt infopaketti erityisherkkyydestä. Mutta jos sä haluat kuulla lisää aiheesta, niin ota seurantaan tai käy katsomassa Tyyni-valmennuksen Insta-sivut, jossa mä kerron ja postaan tosi paljon erityisherkkyyteen liittyvistä asioista. Mulla on myös yksilövalmennus, johon sä voit tulla mukaan laittamalla mulle viestiä tai vaikka kommentoimalla tonne alle, niin mä otan suhun sitten yhteyttä, mutta Instan kautta voi laittaa myös viestiä. Kiitos, että sä olit mukana. Ihanaa, että oot siellä seuraamassa ja tavataan seuraavalla videolla. Moikka!